Tämä anteeksianto mahdollisti perheen yhteyden. Se toi uuden ajan. Se toi uuden mahdollisuuden kaikille osapuolille. Anteeksianto on tänä päivänä, ystävä rakas, myös sinulle mahdollinen. A. Sun läheistesi kanssa. Ja B. Anteeksianto on mahdollista sinun ja Jumalan välillä, jos tiedät, että tämä asia ei ole kunnossa. Jumalalla on sinulle anteeksianto. Jumala on sovittanut sinunkin syntisi Jeesuksen ollessa ristillä. Hän on kärsinyt sinun tähden, kuollut sinun tähden, noussut ylös elämään sinun tähden, että sun uusi elämä voisi alkaa ristiltä ja sun elämäsi ei olisi turha tällä maan päällä. Ristiltä sanotaan sulle, että sä oot ainutkertainen, rakas. Sieltä julistetaan sulle uutta alkua. Sieltä kerrotaan, että sullekin on tehtävä